No, Paavali vuokraveneet, morjesta. Tänään olisi puutarhajyrsimen koekäyttö. Eli tommonen Hondan 7 hevosvoimainen puutarhajyrsin. Just laitettu kone kasaan. Yksi vaihde eteenpäin, yksi vaihde taaksepäin. Ja työleveys on aika reipas. 4-tahtinen Hondan kone. Pitäisi toimia aika luotettavasti. Ja meilläpä näiden uusien vehkeiden kanssa ei ole tavattu lyödä skumppapulloa kylkeen, vaan lyödään tommoset tarrat kylkeen. Kylkeen ne tietää, että mistä vehje on lähtöisin. Ja katsotaan miten se sitten käy. Tää ryyppy päälle tosta ja pensahana auki. Ja koneeseen laitettiin öljyt just ja pikkusen pensaa perään. Ja katsotaan, että miten hän hyrähtää. No, ykkösellä käymään. Sitten ei muuta kuin koekäyttö ja jyrsintä hommi. Morjens!